Tampereen vanha kaupunginkirjasto on merkittävä rakennus Tampereella. Siis tämä kokosi kulttuuriväkeä sodan jälkeen ja tämä oli myöskin Lauri Viidalle hyvin tärkeä. Täältä voisi sanoa hänen kirjailijauransa jollakin tavalla lähti liikkeelle. Me ollaan tässä nyt Mikko Mäkelän työhuoneessa. Mikko Mäkelä tuli Tampereen kaupunginkirjaston johtajaksi sodan jälkeen 1944. Ja siitä sitten lähti liikkeelle tavallaan tämä tamperelaisen kirjallisuuden nousu myös sitä kautta, että Mäkelä katsoi, että kirjasto on tämmöinen kulttuurikeskus, jossa pitää järjestää monenlaista toimintaa. Hän järjesti kirjallisuusesittelyjä täällä, musiikkia tuotiin tänne, taidenäyttelyitä ja niin edelleen. Ja sitten tänne alkoi keräytyä myöskin kirjailijoita, tai oikeastaan aloittelijoita, ei ollut kirjailijoita vielä. Ja ensimmäinen kirjailija, joka täällä oli, niin oli Ilpo Kaukovalta, tamperelainen kirjailija, joka veti kirjallisuuspiiriä tässä talossa. Ja hän sitten eräällä junamatkalla Helsinkiin maattelu matkalla 1946 tapasi Lauri Viidan junassa ja se Viidan kovaäänisyys herätti siellä huomiota ja sitten kun hän kävi keskusteluihin, niin huomattiin, että siinä oli kirjallisuusmies. Ja Kaukovalta kutsui tänne kaupunginkirjaston kirjallisuuspiiriin Viidan ja Viita tuli sitten. Ja siellä käsiteltiin Koskenniemen lyriikkaa juuri sillä kerralla ja sitten lopuksi Viita kysyi, että, tai siellä sai sitten yleisö esittää omia mielirunojansa ja sitten Viita kysyi, että saako hän esittää runon. Ja sitten hän lausui julkuruno, joka on sitten tuli Betonimyllärin myöhemmin, että nälkäisen juurini voimin ja vaivoin, hiiltävän hietikon lävitse kaivoin ja niin edelleen. Ja sitten ihmiset, että kuka on kirjoittanut näin hienon runon? No, Lauri Viita. Kuka on Lauri Viita? Minä. Ja siis Viita oli niin kuin aina, ei koskaan niin kuin häpeillyt tätä itseänsä, että se oli ylpeä sekä kirjallisista että urheilusaavutuksista ja muusta. Mutta tuosta lähti liikkeelle sitten se Viidan tulo tänne ja kirjastolla oli tärkeä asema siinä. Tässä huoneessa nimenomaan Mikko Mäkelä, Ilpo Kaukovalta ja Viita niin levitteli tähän Betonimyllärin runot liuskoina pöydälle ja siitä järjestettiin sitä kokoelmaa, joka sitten Mikko Mäkelän välityksellä lähti VSO:lle Helsinkiin. Ja tämä tapahtui siinä vuoden 1946-1947 vaihteessa. Ja tällä tavalla niin voi sanoa, että Mikko Mäkelä oli erittäin tärkeä tehtävä tässä. Että hän oli tämmöinen organisaattori, joka löysi kanavat. Hän auttoi, että Viita pääsi kustantajalle, kuten hän auttoi sitten muutakin kirjailijoita myöhemmin, myös Väinö Linnaa ja niin edelleen. Tämä oli kyllä ihan merkittävä huone siinä vaiheessa. Ja sitten vähän myöhemmin, siinä vuoden 1947 alussa, Viita oli täällä jälleen ja sitten oli Aladar Valmari, joka oli kartanpiirtäjä, innokas kirjallisuuden harrastaja, kuvataiteilija ja kaikkea tämmöistä, josta ei koskaan tullut mitään merkittävää, mutta hän oli erittäin innokas. Ja sitten ampas tuosta ovesta sisään veturinkuljettaja Utriainen, joka kertoo, että hän on nähnyt tuolla Puuvilla tehtaan kadulla todella mielenkiintoisen miehen, että se on kuin Aleksis Kivi viimeisenä päivinä, mustat silmänympärykset ja muovaa nenää ja syö suutaa ja viisas kuin Dostojevski. No sitten Valmari innostui heti, nyt heti lähdetään katsomaan tätä työmieskirjoittajaa sieltä. Viita oli vähän niin kuin varauksellinen, sanoi, että kyllä noita kirjoittavia työmiehiä on ihan tarpeeksi nähty. Ja Utriainen sanoi, mutta se tekee romaania. Viita sanoi, että sen pahempi. Ja sitten seuraavana päivänä niin Valmari lähti heti, seuraavana päivänä Viitakin meni sinne ja tällä tavalla Väinö Linna tuotiin tähän piiriin mukaan. Et sekin lähti niin kuin tavallaan täältä kirjastosta käsin liikkeelle. Mikko Mäkelällä oli nimenomaan siis sympatiaa näitä kirjailijoita, vaikka ne oli työläiskirjailijoita kaikki. Ja itse Mäkelä oli tämmöinen konservatiivi, mutta häntä ei niinku pelästyttänyt yhtään. Se naureskeli joskus Mäkelä, että näissä keskusteluissa, niin niissä Suomi ja
maailma kaadettiin nurin ja rakennettiin uudelleen ja porvarit saivat selkäänsä ja niin edelleen. Mutta se ei pelästyttänyt ollenkaan Mikko Mäkelää, jolle kirjallisuus, taide oli paljon tärkeämpi asia kuin tämmöinen päivän politiikka. Ja siitä syystä niin syntyi tavattoman hyvä suhde siihen. Ja sitten sekin, että Mäkelä ei kilpailu niiden kanssa. Hänellä ei ollut kirjallisia intressejä itsellään. Ja hän itse sanoi, että hän ei ymmärräkään oikein paljon kirjallisuudesta mitään. Ja Harri Kaasalainen, joka tuli sitten tähän piiriin myöskin 40-luvulla, niin on muistellut sitä, miten tapahtui siellä Mäkelässä, koska täältä sitten näiden kirjallisuusesittelyiden jälkeen siirryttiin usein sinne, tai se oli säännöllistä, Mäkelään, ja siellä jatkettiin yötä myöten niitä keskusteluja. Ja Mikko Mäkelähän tietysti saattoi, se oli pieni kaksi, jo saattoi olla väsynytkin siellä, ja Kaasalainen on muistellut, miten sitten Mäkelä istui keinutuolessa ja antoi jalalla vauhtia, ja sitten yksi, kaksi muut huomasi, että se nukahti siihen. Että impressaari nukkui, mutta pidot jatkuivat. Ja tällä tavalla niin erittäin paljon oltiin yhdessä ja keskusteltiin. Ja tästä se syntyi tavallaan se Mäkelän piirin henki. Mäkelän piiriksi sitä aloittiin nimittäin vasta 50-luvulla, kun itse asiassa koko piiri oli kuollut jo. Lauri Vita oli erittäin ahkera lukija, niin kuin yleensä kyllä kaikki nuoret kirjailijat on, mutta Viita oli lukenut siis suomalaisen kirjallisuuden nimenomaan lyriikan, niin suurin piirtein kaiken. Hänellä oli erinomainen muisti ja hän saattoi käyttää sitä hyväkseen. Ja se, mitä hän omassa tuotannossa teki, niin hän oli aika poleeminen myöskin sen suhteen. Että siellä on tämmöistä kirjallista keskustelua, jossa hän väittelee vanhemman kirjallisuuden kanssa. Että hän oli lukenut paljon ja tietysti nyt kaupungin kirjasto sitten tuli hänelle tärkeäksi, hän kävi täällä. Mutta kun lukee hänen sotaajan kirjeitään, joita on erittäin paljon, niin sieltä näkyy, miten perusteellisesti hän tunsi suomalaista kirjallisuutta. Ja sitten tuossa jatkosodan aikana, kun ei nyt rintamalla tapahtunut kovin paljon, siellä jäi aikaa lukemiseen. Ja siellä hän sitten paitsi luki, hän aloitti myöskin kirjoittamisen. Ja hänellä oli runokokoelma valmiina, sen nimi oli Rikka Ruohoja. Ja hän lähetti sen VSO:lle. Ja se tuli sieltä takaisin. Ja hän lähetti sen toisen kerran ja se tuli taas takaisin. Mutta sitten Martti Haavi oli lukenut, sanoi, että tässä on aika hyviä runoja, että kannattaa yrittää edelleen, että se on epätasainen. Mutta mä luulen, että se perimmäinen syy oli, että nämä Viidan runot ei sopinut sota-ajan henkeen. Että se vasta sitten sodan jälkeen oli mahdollista, koska se oli aika paljon kritiikkiä yhteiskuntaa kohtaan ja niin edelleen. Että se ei ollut mitään semmoista sota-ajan runoutta tyypillistä. Viitahan siis luki suomalaisia runoja erittäin paljon. Tärkeä osa sitä oli se vanha työväenrunous, jota Tampereellakin oli ollut. Siis Tamperehan oli 20-30-luvulla aika tyhjä paikka kirjallisuudesta, mutta se vanha työläisrunous, niin Viita luki sitä, mutta hänen suhteensa siihen oli tavallaan semmoinen, hän siis kyllä hänellä on sitä kapinallisuutta niissä runoissa, mutta sitten myöskin ironiaa ja parodiaa, että hän osaa niin kuin kääntää sen sitten ja tuoda sen niin kuin uuteen aikakauteen sen tyylin. Että tämä oli yksi tärkeä aineisto hänelle. No sitten tietysti Aleksi Kiven Seitsemän veljestä oli hänelle tärkeä teos samalla tavalla kuin Linnalle. Viita osti sen omaan kirjastonsa. Hänellä oli muutamia kirjoja ja sitä hän luki. Ehkä kaikkein tärkein teos Viidalle oli I.K. Inhan Maantiede ja löytöretket. Neliosainen teos, joka siis oli kertomus siitä, miten maailma tuli tunnetuksi ja miten se valloitettiin aikanaan. Ja tämä Maantiede ja löytöretket, niin se on näkyvissä Viidan Kukunorin taustalla, siis tämän mielikuvitustarinan. Siellä puhutaan Kukunorjärvestä Aasiassa ja Kalaharin autiomasta ja miten ne voisi sitten lähentyä toisiansa. Se on myöskin semmoinen erottinen tarina, mutta sen taustalla on selvästi tämä Viidan lukeminen. Ja tietokirjallisuus hän oli muutenkin tärkeää. Siis heti sodan jälkeen hänen kirjastonsa ilmestyi sellaisia kirjoja, jotka käsitteli psykologiaa, siis uutta ulkomaista kirjallisuutta, joka oli käännetty suomeksi. Psykologisia teoksia useita, hän osti niitä. Ja siellä oli jopa Jori Henrik von Frichtin looginen empirismi. En tiedä, miten paljon hän ymmärsi sitä, mutta senkin hän oli ostanut sodan jälkeen. Eli hänellä oli niin kuin tavaton tarve täydentää sitä, mikä oli jäänyt sota-aikana ja 30-luvullakin
niin kuin kääntämättä suomeksi. Että hän tutustui uuteen kirjallisuuteen. Tampereellehän oli odotettu siis suurta romaania syntyväksi. 20-30-luvulla et vastannut oikeastaan mitään. Oli kyllä joitakin muutamia semmoisia aika huomaamattomia kirjailijoita. Mutta sitten 30-luvun lopulla niin Vesoin suuressa romaanikilpailussa sinne tuli 300 käsikirjoitusta, niistä kolmasosa oli Tampereelta. Et nyt oli potentiaalia täällä, ja Ilpo Kaukovalta muuten siinä kilpailussa sitten menestyi ja voitti sen. Silloin kirjoittiin Tammerkoski-lehdessä sitten, että nyt voisi syntyä semmoinen suuri Tampere-romaani myöskin. Ja sitten tämä kirjoittaja, muistaakseni Vilho Osonen, hän kirjoitti, että kuka kirjoittaa tämän Tampereen Buddenbrookit. Eli toisin sanoen tämmöinen teollisuussovun ja kauppiaiden kuvaus. Se oli se odotus. Mutta sitten kun se syntyi vasta 40-luvulla, niin sehän oli ihan toiselta suunnalta. Se tuli työläismaailmasta ja Lauri Viitasen kirjoitti Moreenissa 1950. Mikko Mäkelän tuki Viidalle, niin sehän kesti pitkään. Siis Viita oli oikeastaan Mäkelän suosikkikirjailija. Hän näki sen potentiaalin, mitä Viidassa oli. Ja hän esimerkiksi yritti auttaa silloin, kun tämä avioliitto oli rikkoutumassa 47 vuoden lopulla. Niin Viita pääsi asumaan Mikko Mäkelän kotitaloon Orimattilaan muutamaksi viikoksi. Yritettiin järjestellä jotain semmoista, että ei nyt menisi rikki tämä Pispalan avioliitto. Ja myöhemmässäkin vaiheessa sitten niin Mikko Mäkelä lainaili rahaa, ei vain Viidalle, vaan näille muillekin kirjailijoille. Hän oli siis tämmöinen niin kuin pieni pankki, että kun oli pikkurahan tarvetta, niin kuin niillä varmasti oli usein, niin käytiin lainaamassa Mikko Mäkelältä. Ja ihan Viidan kuolemaan asti sitten Mikko Mäkelä, niin kun Viita kuoli, niin oli vähän epäselvää, että voiko se nyt haudata tuota tänne Tampereelle tuonne hautausmaalle Kalevankankaalle, koska ei tiedetty, että hän oli eronnut kirkosta aikanaan. Ei tiedetty, että hän oli liittynyt takaisin. Ja Mikko Mäkelä touhusi, kun hautausurakoitsija siinä, että saatiin asia järjestettyä. Että hän oli niin kuin erittäin tarmokas tämmöisissä asioissa. Viitahan siis 50-luvulla jäi tavallaan Väinö Linnan varjoon, kun tuntematon sotilas ilmestyi. Sehän rikkoi sen koko Mäkelän piiriinkin sitten, kun yksi tulee kuuluiseksi ja muut ei, niin se on hankala paikka. Ja Viita jäi, hän oli kirjoittanut perinteistä runoa, Suomessa alettiin kirjoittaa modernia lyriikkaa. Hän niin kuin koki itsekin, että hän jää sivuun. Ja Linnan kanssa välit meni väliaikaisesti poikki. Hän ei jotenkin ehkä osannut arvostaa Tuntematonta riittää, jos hän katsoi, että siinä on niin kuin sankarirooleja. Ja ihmiset voi samastua niihin sankarirooleihin. Hänen Pispalan punakapinan kuvaus oli ihan toisenlainen. Se oli niin kuin farssi. Ja tällä tavalla Viita 50-luvulla tuntui syrjäytyvän, 60-luvullakin vielä, mutta nyt ihan tässä vuosituhannen taitteessa niin hänen tuotantonsa on noussut uudelleen esiin. Hänessä on tehty väitöskirjoja, hänessä tehdään uusia tutkimuksia, hänen jälkeenjääneet runonsa on julkaistu ja muutenkin tämä juhlavuosi tuntuu niin kuin tuottavan ihan uusia näkökulmia Viitaan. Että hänen kielellistä mestaruuttaan ihaillaan. Ja se on varmasti semmoinen piirre, että Viita tulee jäämään klassikoksi.